Moi! Mulla on 2 kultapetsiä ja... No, aloitetaan siitä vähän vanhemmasta, minkä mä sain just niinku muutama päivä sitten keskiviikkona muistaakseni, ja sitten vähän uudempi, minkä mä sain tänään, tuli postissa. No, aloitetaan. Joka on tämmönen mäyräkoira. Hyvä kuntoinen, eikä pohjassa. Voisitko nyt tarkentaa? No ei se nyt halua tarkentaa, ja tällainen. Voisitko tarkentaa? Ei se nyt halua tarkentaa. Lumi, hiutale silmää ja näin. Sitten siihen, mitä mä sain tänään postissa, niin mennään siihen. Mutta tää saattaa olla vähän järkytys tyypeille. Kattokaa tätä. Tämä näin. What the heck? Tämmönen superkissa. Vähän niinku tää, mutta ei siinä oo niinku täällä, se on vähän vaaleampi ja melki samannäköistä. Nykyään mulla on siis 3 seisovaa kissaa, se 1 on nyt sisällä. Mä kuvan täällä pihalla. Ei siis. Tällainen. Tässä tuli hyvin lyhyt, mutta ei se varmaan haittaa ketään. Voi kukaan voi katsoa mun videoita, niin... No. Samalla täällä kun lopetellaan tämä video, niin ajattelin syödä vähän kalaa ja räiskäläisiä. No. Siis. No, kuitenkin. Moi! Joko se kamera lopetti kuvaamisen? Pitäisikö lopettaa? Joo. Okei. Eikö se on tällä puolella? Sori, toi läppä, toi on aina niin vanha läppä. No, kuitenkin oikeesti moro.